Okei, no tästä testataan vähän NHL. Mä käytän kamera tekee nyt vähän jotain tyhmää, että se tekee tuollaisen valolampun tuohon noin. Mut nyt pitäisi olla sellainen setuppi, niin pystyy pelatakin tätä paskaa. Jostakin syystä tää nyt ihan päin perästä tää juttu. Ihan tosta oma tallentaako se paskaa jotain nyt? Kyllä se tallentaa. Nonni. Ei kai tää vittu. Pistin niinku, että näillä on oman tota niinku... Aloitin pelaamaan ja pistin semmoinen, että on niinku Ruotsin niinku maalille ollaan menossa. Ruotsin niinku tuolla Stockholmissa. Mut et näillä olisi niinku koti tota puku nää suomalaisen. Mut ei se kyllä toltaiselt näytä se puku. What the fuck, niin. Et sit tää peli on tietty... No niin, voihan Kekkonen... Toisi paljon helppii tarvita. Tää peli on julkaistu tai tehty varmaan siinä tyyliin 2000 vuonna, eli en mä tiedä oliko Suomen sillä tällainen puku, mun mielestä ei ainakaan ollut kyllä. Siellä oli jossain tien, tuolla oli jossain, missä toi oli? Se oli tuolla, eikä, tuolla lentelee joku äijä. Tommosia juttuja tässä koko ajan näkyy. Mut sit, Tää on nyt yksi peli, tää on aika nihkeä, että tässä ei voi tehdä sellaisia bugituksia hirveästi. Mut sit monin pelillä, kun siitä pääsisikin pelassa, laitois 4 pelaa. No on toi suunnilleen sen jonkun näköinen, en mä tiedä. Nyt tässä ei ole mitään hauskaa, niin sit me ollaan vaan 2 peliä pelattu tää. Mut heti 2 pelilläkin alkaa olla kunnon pärinä tässä pelissä niinku. Et yksi peli tää on aika nihkeetä. Lars Mendick lähti sieltä. Missä se mun äijä on? Tää antaa sille vähän vauhtia, että ei pysty oikein. Hirveä buuas, kun kuuluu tuon katsomusta. Ollaan niinku Ruotsissa nyt. Se osaa lausua ton Daniel nimen näköjään jostain syystä. Vaikka ton nimi onkin Treadier, mutta en mä tiedä mistä tietää, että se on Daniel. An ass lensi sieltä. Näkkiä. Fuck. Mä kerron antaa piiskaa. Hei baby, anna mulle piiskaa. No niin. Nyt ei oikein Saksorsson, ei saa antaa maali. Ei. No niin, hyvä. Se on sanonut jo silti, että olisi torjunut tyyli itse. Fuck, olisi pitänyt katsoa se hidasti, mitä siellä on. Günther Übersex. Mitä toi jumittaa tuolla? Koit ottaa sitä äijää, mutta ei tää osaa siellä palikkaa kohta katsomassa. Koita niinku syöttää tästä, mä unohdin, mikä se on. Suck wang. Hirveä puuhaus. Ulppe lentää siellä. No niin, siitä vähän lisää löylyä sille. Nyt vois katsoa näitä bugituksia. Tuo oli joku niinku puoliksi tuon seinällä. Tää on Predail vetää hirveästi ja toi Moke imee 24 nimestäkin päätölle. Bat my ass. Okei, täällä on lisää löylyä. Miss on? Pakko ruotsi. Näkää maalin tuntumassa. Toi liuku tässä, kun patterit loppu. Predail. Ei siellä ole ketään tietenkään. No niin, Giguski one-timer ja siellä... Fuck! Kadissimus tulee sinne niin... Fuck! My aims! Fuck! Eikä se nyt lähe! Ei se osaa Treadail ja Kadissimus... Fuck! Tämä on siis
selostusta. Ja mä nyt koeta selostaa, kun tää on vähän vaikeet bugit pääsee selostaa ja tapelaa kaikkia samaan aikaan. Pitäis olla erilliset selostukset tässä, sit kun pelaa nelipeli joskus. Tolkis. Murretaan oikein kunnolla tuolla. No ihan ihmeessä, että mistä se ei ole. Kun sä olet toisen aika niin time zone. No nyt tää Viaka ei tekee hirveet kikkaat tässä. Ei liikaa hurreja eessä. Se oli niin hurjaa menoa, kun niin paljon hurreja. Fuck. No niin, nyt golfia on päällä vaikka. No niin, missä se nyt on? Koita syöttää omaa, mutta ei se tietenkään onnistu. Siellä on Fouts. Pakko Ruotsi saa turpaa sen. No niin, all safety tietenkin seivaa siellä. Mitäs muuta? Ei niitä maaleja saakka tää. Ei, se on semmonen... Menitkö sinne? Se oli kunnon roikkupaska oikeesti. Mitä tässä tökkimisessä nää? Ai joo! Predaa etuisi. Metti turpaan mokea ja sit se kiekko löysi. Siirtos sen kääs. Mut siinä taas meininki kohdallaan oikeesti. Tällästä se pitää ollakin. Kikkailu! Pak! Missä lensi? Näin. Persaukko on siellä. Ei! Oh, safety save. No niin, syötä. Fuck! Täällä ei ole mitään muuta kuin hurreja joka puolella. Ball sweat. No niin. Igulski. Fuck! No niin, sinne uppo. Joku tuli tökkiläisen. Toi ruotsalainen on jumis mun ees. Tolle se kuin ties. Näytetäänkö tässä? Joku tanssii tossa maalilla jumissa. No niin, mä onnistuin kerrankin siitä. Mä sain tässä voi yksin pelillä käyttää pelkästään tämmöset niinku... tämmöset skilliä, et nyt se syöttää niinku tolle suoraan, mutta sekin on aika hikistä, kun sen käyttäminen on semmoista tosi monimutkaista paskaa. Sitä ei voi sit monipelisessä käyttää. Mitä juutusta siellä nyt näkyy? Ei, se jäi sinne. Viaka ei tykittä siellä ihan kympilöä, niin haistakaa kakkaa. Torkkis. Noni. Finn palkinto, mitä se tarkoittaa? Mun tässä on aika roskaa, että se sanoo hätrikko. Hätrikka on semmonen, että se saa putkea ne itte. Mut en mä tiedä, ihan sama. Et siinä ei saisi olla mitään väliä, että se tekee niitä. Mut tässä on näköjään, että hätrikki siltikin, vaikka sä teet välillä sen, mutta ihan sama kuin todellakin. Nyt koko kentän läpi tosiaan. Ei tässä ole mitään semmoista vammasta sääntöä, että ei, sun pitää syöttää. Tää on semmoista niinku, että sä teet mitä haluat. Kunnon mylvintä tuolla. Nonni, sinne uppo. Tolkkis tykitti sen. Ai niin, mä unohdin painaa tuota replay-jumitusta tuolla. Mä oon unohtanut juttuja, mitä tässä voi tehdä tässä pelissä, kun ei muista kaikkea. En muista kaikkea nyt bugeja, tai niin. Mutta nyt siinä on semmonen fakta-tietoa taas. Niin, kadissimus tulee täältä. No niin, siellä lepää. Oli ihan kauhuissa. Se kiekko saattoi rikkoa äänivallin, niin se sääkähti se pikku hurri siellä. Oltiin varmaan pakko lomalle tuon jälkeen. Ja nyt tässä on semmonen, tässä on niinku loukkaantumiset päällä, mutta se huono puoli on se, että niissä loukkaantumisessa on limitti. Heti ekan, jos tappaa viisnoita, niin sitten tyyli, että niitä ei voisi loukkaantua enää. Mutta voi niin tehdä niin ruumiin syntyä.
boomeri. Tuolta ei ole niinku aivotoiminta loppu, niin se kimpas tosta seinästä. Tai siis se, ei se kimpanu, mutta se olisiko se kimpoin siitä seinästä. All safety, no niin viakai. Ne saattaa tökkimään saada maali, kun tää on niin bugista paskaa tää peli. No niin, mitä? Oikeesti. Nyt fuck. No fuck. Mitä noin yrittää noin hurri? Oh fuck. Mene sinne. No niin. En mä näe nyt mitään, mitä toi tökitti. No kuitenkin sinne se meni. Mitä se on oikein? No ei se nyt ole mitään hirveet bugia. Nyt tossa semmoinkin, että tässä ei vaihdu nää kentät ollenkaan, paitsi ruotsalaisille. Jos ne loukkaantuu, muuten nekin on juhlissa ne kentät. Niin tässä voi tämmösiä ääniä voi jumittaa. Miksi se sano nyt pitää erilaista kerrankin? Joskus se sanoo aika hyviä juttuja. Pak! Saks 247 on itseasiassa aika hyvä mokekortti, ei se nyt ihan kaikkea ilmoita. Mutta joskus... Ei! Kato, ruotsalainen sai siellä laukasta jo. Huhhuh, se oli niinku maailmanennätys jo. Siis mitä? Fuck! Mitä? Tää olisi oikeesti ihan kunnon tykkikamaa, samoin niinku nelinpelillä. Ei! Ei oikeesti. No niin, nyt kadissimus pelasti siellä. No niin, nyt tulee tykkiä perseen selälle. Noni. Ei! Se on ihan tyhjänä se motherfucker, mut all safety save. Fuck. Holy king. Mitä? Nyt tuntuu siitä, että ne osaa, että okei. Tolkis teki maalin loukkaantuneen. Miksei näkynyt? Niinku välitön uusinta. Miksei sitä näkynyt? Ei sitä näköjään osata näyttää. Mut siis se oli oikeesti, se selvästikin teki maalin silloin, kun se kaatui. Sitten se tolkis vielä loukkaantui sinne ja sit... No ihan sama, se on niinku meininki kohdalla, että se on ihan sama missä kunnossa. Siinä maalille lennetään vaikka ruumissa. Ja murutko täällä se Ruotsin moke siellä samalla ja sitten tää kuitenkin maali. Oikee meininki. Tossa liukutaan se. Tossa on yksi semmonen aivotoiminta loppunut siellä. Se on siellä tykki. Ei ollut mistään pukitusta kyllä tossa. Se on aika paskaa, kun se ei kittää vammanen. Tää on niin hikistä paskaa tää peli, että ei osaa niitä... Tää ei näytä ikkin niinku oikeeseen aikaan niitä uusintoja. Niinku tos tolkiksen maa, se olisi selvästi pitänyt näyttää uusinta, mutta ei osaa oikeesti. No ainakin tää fucking kamera vielä niinku osaa nauhoittaa tätä. Oh fuck! Mee sinne! Semmonen läjä paskaa sinne. Paskaa sellaista niinku kellertävää. Noit ruotsalaisia. Mihin se laukas? Mee sinne! Ei se osaa. Yleensä se moke pitää sen, jos se näkee, että täällä on vähänkään jotain tönimistä tai tämmöstä paskaa. Oho! Mä kaaduin! Oho! Ei. Mä oon vaarallisia, kun noi ruotsalaiset kun tiikerillä hyppää tai tuolta. Mihin se jäi? Voi helvetti. Noni. Oh, kadissimus yksinään. Ei. Torja tuolla yksinään. No niin. Mikään munaa. No niin. Sinne menee. Ei sielläkään kyllä mitään bugitusta taustalla, mikä on aika shitti. Jos mä näen jotain, niin sit mä haluan katsoa noin uusina, että se on selvästi jotain, mitä mä huomasin. Mut väliin niitä bugituksia ei huomassa, niin kun toi yksi toi äijä oli jossain... Mä koitin one-timeriin, mut ei se onnistunut tietenkin, että nää ruotsalaiset on niin hintteä. Sori vaan.
No niin, mene sinne, mene sinne! No. Niin just. The Spine pitää repiä niitä perseestä. Sellainen voi näyttää siinä Predator-stylella. Miten se torjui sen? Ei oo mikään hirveä luuseri toi Mokeker niinku... Se ei se ihan mitä tahansa juuta. Mä olisin kerrankin nähdä niitä semmosia niinku kentä toisesta päästä maaleja. Fuck! Missä se on? No niin, siellä oli tolkkiksella hyvä torjunta. Siis. Miksei se mennyt sinne? No 15-0 on semmonen ihan jees. Ei todellakaan mitään parasta. What the fuck? Mä katson tätä toista juttua täällä taustaa sillä aikaa. Lauannat oli vissiin, että 34-9. Noniin. Okei, kiinnostaa tosi paljon. No ei tässä nyt yksi peli saa mitään hirveä bugitusta kyllä. Ja sit pitää aina tehdä se, että pitää tää pistää tälleen. Ja tää on tyyliin se, mitä voi kaksi peliä käyttää tätä kuvakulmaa. Ja sen takia mä pelaan tätä, että tässä niinku näkeekin vähän mitä tekee, jos pelaa monipelillä. Yksin pelilläkin mä oikeastaan tuttunut pelaa tällä kertaa. No niin, sinne menee. Ja kaikki tippuu. Ei ole kyllä mitään bugitusta, hirveen buuvaus vaan. Tää oli yksinään kokeen tällä tasolla. Sit tässä pelissä tietty vois koittaa ihan niinku aidoin säännöilläkin koittaa tökkiä jotain roskaa. Jos tässä olisi vaikka 4 pelaajaa tai jotain, kerta muutetaan ihan paskaa. Niin. Ei pystynyt laukasta, mutta fucking shit, fuck shit, fuck shit. No niin. Se kimpos jostain perseestä. Mistä se kimpos? No ei. Ei, mene sinne. Ei se nyt, se pitää sen. Fuck. Mene sinne. Ei sano. No niin, se laukas. Ei varmaan laskettuisi laukaukseksi. Se on aika outoa, että sekin on saanut antaa. Tää on sit noin ruotsalaisen, kun nekin tietty osaa pelata. Se on se idea, että sitten ei niinku osais pelata. Nelipelinen ei osaa kertoa, mä ounetaan niin kympiä. Mutta siinä tää on aika perusjuttu, että oikeastaan tolleen saa näin maali. Jos mafiamaalia ei tietenkään voi tehdä tässä. Sitten monipelistä saletaan tehdä kunnon läppämaalia, että mokea heitetään pitkin seiniä. Se puisteli päätä, että se ei ymmärtänyt, että mihin se meni se kiekko. Ei tietenkään. Nyt, onko sitä roskabugitusta nyt? No jostakin sieltä se meni. Ei se tajunnut sitä itsekään. Liikaa hurrin persettä eessä sen. All safety saveaa. Toivottavasti ne hurrit ei nyt saa maaleja, kun oikeasti se on aika noloa, että all safety muuttaa kerrankin. Sekin johtui siitä varmaan, että en mä tiedä mistä se johtui. Ei jaksanut vaan katsoa niitä ruotsalaisia. No niin, nyt karissimus. Fuck! Fucking shit! Fuck! Fuck! Ruotsalaisia joka perseessä. No niin. Miksei niitä maaleja nyt oikein irto? Ettei. No niin, tässä on ainakin 15. Tarkkaavainen hurri tossa maalina. Se Mokke jumitti taas. Se veti sitä tykkitornikompoa. Että se niinku pyörii tolleen. Ei, näyttääks? Ei se näyttää. Mä sanoin sitä tykkitorniksi, kun se kääntyy ympäri ja sit se sen mailo jää niinku jumiin siihen. Se kääntyy niinku sellainen. Mailo jää jumiin siihen rimaa. Ja sit se käy tärisee semmoinen, kun ihan kun se olisi joku tykkitorni, mikä jumittaa sen seinässä. Sit tulee mieleen joku Vigilante 8, sellainen tykkitorni, mikä on siellä katolla, siellä autokatolla niinku.
Oikeesti, nyt nämä ruotsalaiset yrittää jotain. Pitäis vissiin syötellä tai jotain perustaktiikkaa, mutta ei sitä jaksa käyttää. Ei siinä ollut mitään jumitusta. Ei tässä kyllä tosiaan saa mitään hirveet naurettavaa meininkiä, jos sieltä saa ainakin kaksi pelaajaa. Kerrot, se on se koko idistys, että saisi niinku tyyliin 4 pelaajaa. Se olisi ihan kunnon huumori koko meininki. Jokainen hurri lentäisi pitkin seiniä täällä, vaan maaleja tulisi koko ajan oikeasti. Just on oikea meininki. Koit tietty jotain paikkaa tuolla. Oliks... Ei siinäkään ole mitään jumittavaa, kun se on se perusmeeninki. No niin, sen kerran myös lopettaa sepitystä siellä, kun se tulee uutta sinne, uutta putkea vaan. Team Finland 22, Team Sweden. No niin. Nyt se oli vielä vähemmän, mitä se kerkit pelittää sen. Nyt tulee hyvä tahti, että mä aleen tämän. Ja täytyy meidinkin kohdallaan taas kerrankin. Pakka. Finland scores. No niin, siinä meni ainakin selitykset oikein. Ei ne nyt tää imuta sen mitään. Miksi sä sanoo koko ajan, että wuuu, miksi sä sanoo oh yeah, tai jotain sanottu tänä yleensä semmoisen. No niin, what the fuck, no niin, nyt pian kai. Nyt sit oh yeah, one timer. No niin, näyttää, että se on one timer päätä, että se syöttää ja sitten laukaisee. Sitten yli laukaisee ennen kuin se edes liikkuu. Se on hyvä animaatio tässä paskapelissä. Tässä on just hyvä tää bugittava roskapalikka, mitä tää on. Ei tää mikään laatupeli on muuta, paitsi sen takia, että on niin huumori. Muuten tää nyt on ihan jätettä. Niin Kadissumissa on. Kadissumissa tekee nyt hat-trickin. No niin, sinne uppo. Siellä lepää oikeesti. Tämä aloitus voi ottaa aika yksi paskana, eli kun yleensä niilläkään eikö se hommata, kun se kiekkoissa on ihan kuulu tässä koko ajan. Fuck. Mä, joskus mun ennätys on sellainen, että mä oon saanut niinku 128-0 tuloksen. Se oli niinku sellaista, että koko ajan tulee maaleja oikeesti. En mä muista millaiset setupit mulla oikein olikaan, mutta kuitenkin se oli niinku kunnon ollenosta. Siinä ei ollut mikään muu idiskään, kun tehdään pelkästään maaleja. Tässä mä oon koittanut vähän bugittaakin jotain roskaa, mutta ei se nyt oikein onnistu. Se ei näköjään ikin mene sinne tolleen noita laukaisen. Mihin se laukaisen? Niin, tuommoinen niinku wang-licking. Ruotsi ja pakkoruotsi syötti ja my ace. Oikeesti en mä eksä kattoo, mutta en mä niinku, miten toi meni sinne? Mut se on just niinku, et ne voi saa se, vaikka ne on niinku ihan paskaa oikeesti ne pelaajat. Mut ehkä se lisäävä ruotsalainen jumitti siinä. Eikä se jahtas sitä ja sit se jumitti siinä. Se oli niinku kärpäinen persessä. Kärpäinen paskalla ja sit me ollaan katsottu the shit. Nonni, no tehdään vähän tasoitusta sellainen realismia pikkasen, että ne ruotsalaiset saa yhden liruveen tuollaisen persensä. Se oli aika jeesi. Mutta ei siinäkään ole mitään ruumiitten lentelyä, se on niinku, että siitä se huumeen relittäis kiinni. Ei oo tosiaan mitään. Tää kuvakulma on ihan kuulussa tässä koneessa. Ja sit... Ei! Nyt näyttää siltä, että ne saattaa saada maalin tuolta. Ei! No niin, siellä on.
tolppista on tahkonut jo 10 maalia siellä. Paskoja on. Mä haluun maaleja. Mä haluun niinku valkoista ja sinistä maaleja noitte tonne maaleja. Se on nelonen. Ne viakaan saa sen tästä. Pakko. Mä unohin mitä tästä laukastiin samaa, niin että se pyörähtää ja sit se oikein paskaa. One timer. Redaali pitäisi nyt saada maali kerran, kun pakkiin heillä. Saada. Ei se ollut ketään tietenkään. He dumps it in. No. Meidän pelaajat ei oikein kiinnostunut mistään strategisesta pelaamisesta täällä. Se on oikeastaan kaikki vaan juoksee kentän läpi seuraavasta kiekkoa, kun kiinni oli. Tolkkis mä tämän 11. Sitten siellä on niinku nelipäin, kun pelaa tätä ihan keskellä yötä, kun on repeillyt saman sen. No! Se niin... Fuck! Gadissa mun hyppäs hyvin tiikerillä tosta. Niin kuiskelässä. Hennen niin. Näin siinä on mitään hauskaa. Toiko, tossa oli kerrankin, että se hurri koitti lyö, mutta se meni ohi. Tee lisää tollasta oikeesti. Fuck! Älä yritä mitään, hurri. Hurrikaani. Se koitti oikeesti kunnon hurrikaani. Mun kimpussa niinku maila oli jossain ihan perisessä. Kunnon hurraus jäi. Syökää paskaa oikeesti. Sit saa paljon proteiinia vissiin. Ainakin se yks japsiproppa kierrätti paskaa Suomessa. Siellä lepää, ne miettii mitä ne alkois tehdä, mutta en kerennyt tajuta mitään, kun Kadissi musta syötti paskaa. Niin. Käsin takaisin. Tulkaa nyt kun oikeesti olisi vähän älykin noin poteilla. Että oikeesti kaikki, heti kun yksi saa kiekon, niin kaikki lähtee tonne noin. Mutta ei tässä voisi sellainen tehdä, jos se on nelipeliä vaikka. Sitten nelipelissä just sellainen meininki oikeesti. Kaikki on se, kaikki vaan pistetään turpaan noita oikeesti koko ajan. Tosiaan törkeä siisti. No niin, nyt pian kai. Holy shit. Nyt tulee kunnon boostia perässä se. Ei, miksi teit sen oikeesti? Miksi teit sen? No, miksi teit sen? Ruotsalainen, miksi teit sen? Täällähän se vähän niinku joku palan paska. Johtuukohan se siinä, että tää tulee tää haju tuoksutelkkariin. Se paskan haju tulee tästä niinku matsista. Eli tollanen niinku, että se kiekko oli niin kova, että se oli jossakin niinku takakatsomassa niinku, mut sit se ei liimautu takaisin tonne niinku. Mikä tää nyt on? Kusee. What the fuck? En mä muista näitä kaikkia nappeja, kun tästä niin kaukana tyyli pelaa. Tästä se harhauttelee joo, näköjään. Mut fuck. Ei keren oikeesti tökkiä tonne noin.
hivuskisää taas. Fuck! No hyvä, siinä oli sivusta kerrankin tulee semmonen maali. Se poksauttelee niskaa tuolla, vaikkei se luokkaan niskaa. Se on niinku vähän kuin se yksi Mr. Poji. Ei jaksanut animoja mitään laatta niskaa, sillä ei sitä pää ole ilmassa mitään. 47 eli Hitman veti sieltä taas maali. Kukas se nyt on? Kadissimus alkaa tykittää sen. Se on puolustaja se. Jätkä nyt tässä pelissä ei näkee mitään väliä, kuka siellä on puolustamassa tai ei, mikä asia. Se on ainut maali. Häpäiskää hurreja ja piiskatkää maaleja. Se on ainut, mitä se käy tehdä. Yes. Mitä? Vasta 5 maalia Tanskullakin. Oikeesti nyt pitää saada maalitilin kilisemään yhtä paljon kuin lottovoitossa. Tolkkis tunkee sieltä. Se oli vähän huono maailma sinne. Vaitin one timeri. Ei nyt hurri, niin just hurri stiil se sautaa sen fucking kiekko siellä. No what the fuck? No kyllä me saatiin enemmän kuin 15 maalia kyllä. Eli se oli niinku 15 silloin, nyt se on 32. Ja ruotsalaiset saa vielä vähemmän laukaisujakin, mutta ne saa yhden maalin. What the fuck? Eli niinku joo. Meillä oli vähemmän laukaisujakin, mutta enemmän maaleja. Eli meissä meni ylöspäin. Mut sit noin se meni vähän niinku, et what the fuck päin. Kadissimus ei syöttä ja siellä kyllä yksi niinku puolustaja yksinään tekee maali. Se on aika yleistä. Erätauko. No niin, sit tähän pitää tehdä tää. Fuck. Mikä se nyt oli? Pitää tehdä se sellainen, että me ollaan aina menossa niinku tonne päin hyökkäämään. Tää näyttää taas siitä, että kohta tulee maali hurreilla. Holy fuck, holy fuck. Miksi se menee sinne? Nyt. Mitäs on eri ääni? Siinä ei ole mitään bugitettavaa, kun se oli huono asia. Ai niin joo, enhän mä muuten muistakaan, että onks tää helpoitella vai ei. Onks tää oikeesti helpoitella vai ei. Toivottavasti tää on. En mä tiiä suosta. Mut se on oikeestaan helppoa vaan, että jos meillä on muut pelaajat. Se on niinku, miksei se mennyt siinä?